No idea on itse asiassa lähtenyt liikenteeseen jo pari vuotta sitten, että kun tilaohjelma lopetettiin, niin piti nopeasti keksiä jotain hauskaa ja perustin tuon vanhaan Raumaan pop-up-liikkeen ja se oli sitä hetkeä, kun nämä pop-upit tuli ainakin tuon Helsinkiin kovaa vauhtia ja sitten oli sellainen olo, että nyt pitää äkkiä tehdä itsekin jotain hauskaa ja siitä se sitten lähti. Silloin oli Rauman liike ja sitten oli viime kesän Raumalla ja Kuopios liike ja nyt tullaan sitten Poriin. Ihmisten suhtautuminen on ihan älyttömän hyvä, että siitä vaan kiitos. Kiitos kaikille. Ja onko sitten jotain eroa raumalaisen ja porilaisen välillä, niin en osaa sanoa, mutta sen voin kyllä sanoa, että ihan hyvin ne tuntuu ne raumalaisetkin löytävän tiensä tännekin. Ihan samanlaisesta kuin silloin, kun mä olen ollut Raumalla, niin porilaiset on käynyt Raumalle, että ihan kaikki ne saa hyvää sakkiin. Ja tällä viikolla on kyllä riittänyt paljon porukkaakin, että siinä mielessä olen kyllä ollut suorastaan hämmennyksissäni, että kuinka, mistä näitä ihmisiä tulee ja kun on ollut vielä niin kuuma, niin vielä enemmän olen hämmentänyt esimerkiksi eilinen päivä, eli siis torstaipäivä, kun kaikki taputteli niin kuin papereiden kanssa hikeä ottaa pois ja silti kaupassa oli ihan hirveästi ihmisiä, mutta tietysti hyvä niin, ikävähän sitä yksin olisi olla. No tämä on siis ensinnäkin ruotsalainen vaatemerkki, Pelle on olemassa oleva ihminen ja varmaan vanhempi kansa ainakin tietää, mikä on pyhimys Volvo, niin Pelle on suunnitellut esimerkiksi sen. Veneliä tuntee hienot Nimbus-veneet, eli herra on senkin takana. Ja sitten on lähdetty vaatebisnekseen, eli periaatteessa Pelle Petterssonin vaatteet on huipputeknisiä vaatteita, mutta siihen rinnalla on tehty vapaa-ajan vaatemallisto. Ja koska mä en taas sitten osaa puhua niin kuin esimerkiksi huipputeknisestä purjehdusvaatteesta, niin mä olen tuonut tänne vaan vapaa-ajan vaatemallisto. Että täällä on ihan muutama tekninen vaate, kaikki muu on niin kuin ihan puhtaasti helppoa, raikasta, positiivista vapaa-aikaa ja ihania värejä, että mä olen pitänyt silleen niin kuin ajatuksena niin tässä kaupanpidossa, että mä yritän kaikki vaatteet kokeilla kertaalle itse läpi, että mä en ota yhtään sellaista vaatetta, minkä mä en tiedä mihinkään sopivan. Niin silloin mä tiedän heti, kun joku kysyy, niin mä tiedän, että onko se jonkun vartalomalli johonkin sopiva, eikö se ole sopiva. Että mun mielestä on niin kuin kiva tehdä myöskin sitten, kun ei ole kun tällainen harrastelijakauppias, niin mä pystyn niin kuin tekemään tunnolliset työt siellä. Mutta värikkäitä, aurinkoisia kesäisiä vapaa-ajan vaatteita. Mikä saa ihmisen uhraamaan oman kesälomansa yrityksen pitämiseen? No siinä on kuule 10 000 taalan kysymys, kun sen keksisi. Niin. No tietenkin se, että mä olen ollut yrittäjä niin kauan ja freelance-toimittajakin sitten siinä samassa, niin se on opettanut myöskin siihen, että näissä töissä niin pidetään vähän eriaikaisesti lomat kuin muut ihmiset pitää. Et en mä koskaan, mä teen aina kaikkea kivaa silloin, kun se kiva tulee eteen. Et nyt toki tietysti täytyy sanoa, että mä olen päätyönä niin tuolla Kalajoen kaupungilla, johdan siellä loma-asuntomessut 2014 projektia, että mä olen niin kiinni siinä, että nyt mulla ihan oikeasti olisi ollut tämä niinku kesäloma, ja vähän tuntuu siltä, että sitä kesälomaa olisi vähän tarvittukin, että nyt mä olen ensimmäisen kerran edes tämmöisen tilanteen edes, että mun olisi sitä lomaa ehkä pitänytkin pitää, mutta en mä tiedä, nyt on jo ensimmäinen viikko mennyt, ja enää 3 jäljellä, että hirveän nopeastikin tämä kyllä sitten menee, mutta tämä on nyt yksi tapa viettää kesälomaa, ja tämä on mun valinta. Ensimmäistä kertaa mä muuten olen sitten koko jatsviikon täällä, että vaikka tuosta Raumalta olen niin kuin periaatteessa lähtöisin, niin en ole kuule käynyt sitten elämässäni, kun olisin kunhan yhden kerran ollut Veskuloiri katsomassa Porin jatseilla kerran jatskadulla, että siihen nähden on jo syytäkin olla kerrankin jatsien aikan Porissa. Ja nyt mä teen sen.